Tässä me ollaan C-yhtyeen keikalla Lepakossa, ja Lepakkohan oli ihan uusi tila, se Elävän musiikin yhdistyksen vallottama tila Liekkihotelli Helsingissä, ja kun C-yhtye esiintyi, niin se oli sen verran niin kuin outoa ja rajua kamaa, että porukka ei edes tajunnut tanssia, vaan se oli niin kuin loppujen lopuksi aika harrasta, tuommoinen hiljainen tunnelma, koska se musiikki rikkoi tuommoisen niin kuin genren rajoja ja ihmiset kuuntelivat tosi keskittyneesti.